Tänään kuudenneksi pisteellä 90 on sijoittunut kilpailija numero 30, Vito Gomez, kun matsoittiin Venäjä tuossa Vaasalla. Viides, pisteellä 71, kilpailija numero 36, Juuso Jokinen, Team Verneteus Vaasalle. Näin, ja neljäs, pisteellä 64, kilpailija numero 35, Robert Nitz, Team Meyers, Espoo. Hyvä Robert, hieno. Vito voi tulla vähän sinne. Tiivistä vähän Vito. Vito. Kuka vähän keskemmältä sen molemmat? Vähän keskemmältä. Joo, siinä. Robert ja Vito seuraa. Hyvä. Tänään 3.45, kilpailija numero 31, Janne Utrila, Team Fitpan Helsinki. Tänään toiseksi pisteellä 30 on sijoittunut kilpailija numero 33, Sami Maaniemi, Solana Helsinki. Ja tuomarit ovat tästä asiasta yksimielisiä. Pisteellä 15 ensimmäiseksi sijoittui kilpailuun vuonna 34. Jari Leskinen, Team Meijers, Helsinki. Mennään vähän tiiviimpään muotoon. Nostetaan pytyt ylös, aletaan hymy